Ja sitten meillä on tämä Raamattu-opetus, jonka aiheena on Jumalan siunaama. Ja me rukoilemme, että Jumala meille avaisi tätä sanaa. Herra, me olemme tässä sinun kasvojesi edessä ja me kiitämme sinua siitä, että sinä olet täällä meidän keskellämme. Herra, me kiitämme sinua siitä, että sinun käsissäsi ja jaloissasi on naulan jäljet. Että sinä, Herra, olet meidät sovittanut. Ja että me saamme sen sovituksen tähden olla täällä sinun rakastaminasi. Että sinä, Herra, todella katsot rakastavin silmin jokaiseen meistä. Ja Herra, me rukoilemme, että sinä avaisit meille tätä sanaa niin, että meidän sydämemme saisi täyttyä evankeliumista. Herra, me pyydämme, että jokainen nainen, joka on täällä naisten päivillä, voisi lähteä jatkamaan matkaansa iloiten. Että jokainen saisi kohdata sinut sanassasi. Herra, me kiitämme siitä, että se on sinun tahtosi. Ja kiitämme siitä, että sinä annat Pyhän Henkesi olla täällä elävänä ja voimallisena. Aamen. Jeesus kertoo hetkestä, joka kerran tulee. Ja hän sanoo näin. Kuningas sanoo oikealla puolellaan oleville. Tulkaa te isäni siunaamat ja omistakaa se valtakunta, joka on ollut teille valmistettuna maailman perustamisesta asti. Voiko ihmisellä olla mitään suurempaa kuin kuulla kerran nämä sanat? Ajatelkaa sitä hetkeä, jolloin me kuulemme Jeesuksen kutsuvan meitä henkilökohtaisesti. Miltä mahtaa tuntua, että hän sillä hetkellä tarkoittaa juuri sinua tai juuri minua? Hän sanoo meitä isän siunaamiksi, kaikki valtiaan majesteettisen Jumalan siunaamiksi. Hän sanoo meitä isän siunaamiksi, sillä meillä on isä Jeesuksen tähden. Me olemme Jumalan siunaamaa kansaa Jeesuksessa. Ja näille siunaamilleen ihmisille hän on valmistanut valtakunnan, joka on odottanut heitä jo maailman perustamisesta asti. Me menetimme paratiisin, mutta Jumala ei ole koskaan luopunut alkuperäisestä suunnitelmastaan. Hän on valmistanut meille paratiisin, jossa ei enää ole mitään kiusauksia, ei mitään lankeemuksia, ja jota emme koskaan enää voi kadottaa. Silloin me saamme häikäistyneinä katsoa, mitä Jumala on meille varannut. Entä jos annatte ajatuksenne hetken kulkea tässä? Ikään kuin katsoa siihen, mitä meille on luvattu. Siihen, mikä meitä odottaa ja jota meille ilmestyskirjassa vielä hiukan tarkemmin kuvataan. Me saamme omistaa silloin sen valtakunnan. Mitään sen ihmeellisempää meille ei voi koskaan tapahtua.
Kun on kysymys näin suuresta asiasta, jokainen varmasti kysyy mielessään, voinko minä kuulua tähän joukkoon? Voiko se olla mitenkään mahdollista? Jeesus sanoo näistä ihmisistä, minun oli nälkä ja te annoitte minulle ruokaa, minun oli jano ja te annoitte minulle juotavaa. Minä olin koditon ja te otitte minut luoksenne. Minä olin ryysyissä ja te vaatititte minut. Minä sairastin ja te kävitte minua katsomassa. Minä olin vankeudessa ja te tulitte minun luokseni. Näitä tekojako siihen tarvitaan? Ei, taivasta ei peritä teoin. Kukaan meistä ei voi saada aikaan yhtään tekoa, joka olisi niin täydellinen, että sen voisi tuoda Jumalan eteen ansionaan. Joskus me ajattelemme, että meidän hurskaudessamme menee hyvin, tai että me olemme palavia rukoilijoita, tai nyt me olemme lukeneet paljon Raamattua, tai me olemme innolla todistaneet Jeesuksesta, tai että me olemme väsyksiin asti tehneet Jumalan valtakunnan työtä, tai jotakin muuta. Mutta mikään tästä ei ole sellaista, jonka voisi tuoda Jumalan eteen ja sanoa, katso Herra, tätä kaikkea minä olen tehnyt. Jos jotakin hyvää on tai huonoa, se kaikki ilmentää sitä, mitä on meidän sydämessämme. Ja ne teot, joista tässä Jeesus puhuu, näiden ihmisten kohdalla, kuinka hänen oli nälkä ja he antoivat ruokaa ja niin edelleen. Ne ilmentävät sitä, mitä on näiden ihmisten sydämessä. Painopiste ei ole teoissa, vaan ihmisten sisimmässä. Teot eivät ole syy, vaan ne ovat seuraus. Kansa, jolle Jeesus osoittaa sanansa, ei edes tiennyt tehneensä mitään erinomaista. Heidän vasen kätensä ei tiennyt, mitä oikea teki. Heidän sydämensä vain käski heitä toimimaan tietyllä tavalla, koska heillä oli usko Jeesukseen. Heidän tekonsa olivat uskon hedelmää. Siunaus ja usko liittyvät toisiinsa. Jotta kukaan ei ajattelisi, että kysymys oli teoista, voimme katsoa toista joukkoa kuninkaan edessä. Heille Jeesus sanoo, menkää pois minun luotani te kirotut, siihen ikuiseen tuleen, joka on valmistettu perkeleelle ja hänen enkeleilleen. Eikö se ole kauheeta? Se on niin kauheeta, että jos me pysähdymme sitä ajattelemaan silloin tällöin, me emme kestä ajatella sitä kovin kauaa. Me emme kerta kaikkiaan jaksa ajatella. Meidän sydämemme vapisee, kun me pysähdymme kuuntelemaan näitä sanoja. Ehkä ihan kylmät väreet kulkevat pitkin selkäpiitä. Jeesus sanoo näille ihmisille, menkää pois minun luotani. Se on käsky, jossa ei ole mitään joustovaraa, ei mitään selitys- tai valitusoikeutta. Vain majesteettinen käsky lähteä pois sen Jumalan luota, joka on näitäkin ihmisiä rakastanut loppuun asti. Mutta he ovat hänen rakkautensa ja armonsa hylänneet. He ovat ylen katsoneet Jumalan. Nyt heidät lähetetään ikuiseen tuleen, jota ei ole tarkoitettu ihmisille, mutta jonka he ovat valinneet kääntämällä selkänsä Jumalan valmistamalle pelastukselle. Mitä tuli on siinä toisessa todellisuudessa, sitä me emme tiedä. Missään tapauksessa sitä paikkaa ei ole tarkoitettu ihmisille,
vaan perkeleelle ja hänen enkeleilleen. Vihollinen on valheillaan kietonut nämä ihmiset niin, että hän on saanut heidän kohdallaan tuhotuksi Jumalan tahdon tekemisen, toteutumisen. Näilläkin ihmisillä on tekoja. Silloin he vastaavat, Herra, milloin me näimme sinut nälkäisenä tai janoisena tai kodittomana tai ryysyissä tai sairaana tai vankeudessa, emmekä sinua palvelleet. Heidän teoillaan ei tässä tilanteessa ole mitään arvoa. Kuulkaa, ei yhtikäs mitään. Ihmisellä ei ole mitään niin täydellistä ja hyvää, että hän voisi sen osoittaa ansiokseen silloin, kun elävä Jumala katsoo niihin. Nämä ihmiset luulivat tekojensa riittävän, mutta he olivat joutuneet itse petoksen uhreiksi. He olivat uskoneet sielunvihollisen opetuksen, joka oli kenties tullut sanan julistajien tai toisten uskovien suusta. Mutta heidän sydämensä oli muuttumaton, uudesti syntymätön. Heillä oli tekoja, mutta ei sydämen uskoa Jeesukseen. Jeesus sanoo, nämä menevät pois ikuiseen rangaistukseen, vanhurskaat taas iäiseen elämään. Jeesus kertoo tässä totuuden, jonka me kerran kohtaamme todellisuudessa. Siksi me nyt tutkimme tarkemmin, kuka on Jumalan siunaama ja millä perusteella siunatuksi tuleminen on mahdollista. Jumalan siunaama tarkoittaa Jumalan hyväksymää, niin kuin autuaskin Jeesuksen vuorisaarnassa. Ymmärrämme sen vielä selvemmin, kun asetamme sen rinnalle ihmisen, josta tulee Jumalan kiroama. Hänestä tulee Jumalan tuomitsema, Jumalan hylkäämä ihminen. Hänet karkotetaan iäksi pois Jumalan läheisyydestä. Hän tulee täydellisesti erotetuksi rakastavasta ja armollisesta Jumalasta. Hän ei ole vain kadonnut niin kuin Jeesuksen vertauksen kadonnut lammas tai kadonnut raha, vaan hän on lopullisesti kadotettu. Sen tähden kun puhumme Jumalan hyväksymisestä, meidän pitää olla aika varovaisia, ettemme käytä sitä kovin pinnallisessa merkityksessä. Nykyään hyvin mielellään sanotaan, että Jumala hyväksyy kaikki ihmiset. Se ei pidä ollenkaan paikkaansa. Jumala hyväksyy toiset ja toisia, ei niin kuin me näemme Raamatussa. Tosiasiassa jokainen ihminen, myös jokainen meistä, ansaitsee tulla Jumalan kiroamaksi. Me emme ansaitse tulla Jumalan hyväksymiksi. Ei ole mitään perustetta meissä, minkä nojalla hän meidät hyväksyisi. Mehän olemme hänen luomiaan. Ja tietyssä mielessä voimme sanoa, että hän rakastaa luotujaan. Mutta hänen hyväksymisensä on ihan toinen asia. Galatalaiskirjan luvussa 3, jakeessa 10 sanotaan, kirottu olkoon jokainen, joka ei pidä kaikkea, mitä on kirjoitettu lain kirjassa, niin että hän niitä noudattaa. Siis ei voida puhua Jumalan hyväksymisestä, ellei noudata kaikkea, mikä on kirjoitettuna lain kirjassa. Tämä tietenkin synnyttää meissä hämmennystä.
Meidän on vaikea uskoa, että Jumala vaatii täydellisyyttä. Silti mä ihmettelen, miten ihmisillä on sellainen ajatus, että kaikki voivat noin vaan päästä taivaaseen, sillä mikä ihmeen taivas se olisi, jos kaikki ihmiset synteineen sinne menisivät. Sehän olisi vaan tämän elämän jatkoa, ja monet sanovat, että tämä elämä on heille täyttä helvettiä. Ei kuulkaa, se ei ole mahdollista. Vuorisaarnassaan Jeesus selventää käskyjen sisältöä, jotta ymmärtäisimme, mitä Jumalan käskyt sisältävät. Sen mukaan tappaminen ei ole vain hengen ottamista toiselta tai ruumiillista väkivaltaa. Jeesuksen mukaan jo vihastuminen on niin paha asia, että ihmisen pitäisi sen takia joutua oikeuteen. Ja minä luulen, että aika monen sydämestä nousee nyt se Paavalin sana, että vihastukaa, mutta älkää syntiä tehkö, älkää antako auringon laskea vihanne yli. Ja me ajattelemme, että onhan se nyt sentään luvallista vihastua. No kyllä minäkin sen ymmärrän, että höyryt pitää aina välillä laskea ulos. Ja että se on tietyssä mielessä ihan terveellistäkin. Mutta vihastumisen ongelma on se, että vihastuessamme me saatamme lyödä toista ihmistä niin, että se tekee pahempaa jälkeä kuin aseiden käyttäminen. Me voimme lyödä toisen ihmisen täysin lyttyyn. Ja Jeesuksen silmissä se on paha asia, niin paha, että hän vertaa sitä tappamiseen. Puhumattakaan, jos joku sanoo toista hulluksi, toisin sanoen leimaa ihmisen hulluksi, vaikka mistään sairaudesta ei ole kysymys, mutta tahtoo leimata sairaaksi. Eli jotenkin niin mitättömäksi, niin arvottomaksi ihmiseksi, jonka ajatuksella ei ole mitään merkitystä. Hulluhan se on. Jeesus sanoo, että tämmöisen sanoja on ansainnut helvetin tulen. Näin hän osoittaa, että 5. käsky on enemmän kuin vain ulkonaisia tekoja. Tai aviorikosta eivät tee vain ne, jotka pettävät toista tai jättävät hänet, vaan jos se, että katsoo toista sukupuolta himoiten, on 6. käskyn rikkomista. Näistä parista esimerkistä me jo ymmärrämme, että me emme selviä näistä käskyistä mitenkään. Kuka meistä voi pitää itseään niin puhtaana? Kuka voi sanoa, että hän on niin hillinnyt kielensä tai mielikuvansa, ajatuksensa, fantasiansa, että hän on sisintään myöten täydellisen puhdas? Puhumattakaan, että Jeesus sanoo, että meidän on rakastettava Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistämme niin kuin itseämme. Kuka meistä sanoo, että minä rakastan Jumalaa enemmän kuin mitään muuta? Jos meidän omaisuuteemme ja terveyteemme kosketaan, niin moni kysyy jo, onko Jumalaa edes olemassakaan. Tai minkälainen tämä Jumala oikein on, kun hän antaa minulle tämmöisiä kohtaloita. Niin heikossa on meidän rakkautemme häntä kohtaan. Tai että me rakastaisimme lähimmäistämme niin kuin itseämme. Silti Jumala vaatii täydellisyyttä. Synti ei ole vain tekoja eikä Jumalan vaatima puhtaus vain tiettyjen tekojen välttämistä. Synti on meidän sydämessämme. Se on meissä jokaisessa. Se on piintynyt meihin, niin kuin Paavali sanoo Roomalaiskirjeen luvussa 7.
Me teemme pahaa ja me puhumme pahaa, koska meidän sydämemme on paha. Tämän kohtaaminen on tosi vaikea asia. On helppo ajatella, että mä oon nyt lipsunut, mä oon tällä kohtaa epäonnistunut, nyt pitää rukoilla, että Jumala auttaa eteenpäin. Mutta kun tulee päivä, jolloin tajuaa, että se asuu minussa, enkä minä saa sitä millään pois, niin meidän niin kuin kokemuksemme muuttuu. Jos joku pystyy elämään ilman suuria lankeemuksia, hän voi luulla itseään synnin voittajaksi, mutta hän erehtyy. Jumala katsoo syvemmälle ja hän näkee kaiken. Vaikka pystyisimme muuttamaan tapojamme, emme kykene muuttamaan sisintämme. Kukaan meistä ei voi muuttaa sydäntään. Me voimme lakata tekemästä jotakin tai ruveta tekemään jotain muuta kuin ennen. Se on kuulkaa hyvin mitätöntä. Tekisi mieli sanoa, että se on kuin kissan pissi erämaassa. Se ei ole sen enempää. Ja me luulemme, että me olemme saavuttaneet jotakin suurta. Päinvastoin, mitä enemmän olemme tekemisissä Jumalan sanan ja Jumalan hengen kanssa, sitä kirkkaammin me näemme, mitä me todellisuudessa olemme. Ja sittenkään Jumala ei näytä meille kuin osan, sillä me emme kestäisi katsoa totuutta. Jokainen ihminen ansaitsee Jumalan kirouksen syntinsä tähden. Jumalan pyhyys vaatii sitä. Mutta Jumala rakastaa luomansa ihmistä suunnattomasti. Rakastaa suunnattomasti. Se on käsittämätöntä. Ja sen tajuamme käsittämättömäksi silloin, kun meille kirkastuu totuutta itsestämme. Mutta se on totta. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että hän antoi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Jumalan oikeudenmukaisuus vaatii synnin, joka ikisen synnin ja kaiken syntisyyden rankaisemista. Ottakaa huomioon kaiken synnin rankaisemista. Mutta maailman ihmeellisin asia on, että Kristus on ottanut meidän osamme. Galatalaiskirjeen 3. luvussa sanotaan, Kristus on lunastanut meidät lain kirouksesta tulemalla kiroukseksi meidän sijastamme, kuten on kirjoitettu. Kirottu on jokainen, joka on puuhun ripustettu. Ajatelkaa sitä Jumalan kirousta, joka oikeudenmukaisesti vyöryisi meidän päällemme. Oikeudenmukaisesti. Ja kaiken sen kirouksen, joka kuuluu meille, sen hylkäämisen, joka kuuluu meille, sen hän on laskenut oman poikansa päälle. Herra heitti hänen päällensä kaikkien meidän syntivelkamme. Jeesus kantoi meidän syntimme ruumiissaan ristinpuuhun, sanoo Raamattu. Kun Jeesus oli ristillä, Jumala tuomitsi hänet meidän synneistämme. Hän kärsi Jumalan rangaistuksen meidän sijastamme. Hän tuli Jumalan hylkäämäksi meidän tähtemme. Ja mä olen ajatellut sillä tavalla, että
että ihmiset eivät vapaudu synneistään, jos he eivät ymmärrä ja usko, että heidän rangaistuksensa on jo kärsitty. Pelkästään puhe Jumalan rakkaudesta Golgatan ristillä ei vapauta ihmistä. Puhumattakaan, että julistetaan syntien anteeksi antamusta ilman Golgataa. Ei ole anteeksi antamusta ilman ristiä. Ystävät, kalliit ei ole. Se on sidottu Jeesuksen kuolemaan. Mutta kuollessaan hän on kantanut kaiken synnin ja kaiken rangaistuksen ja kaiken tuomion. Ja vaikka sulla jonain päivänä on miten pimeä hetki tahansa, niin Golgatan työ on ja pysyy. Se pysyy sinäkin hetkenä, kun mitään muuta ei enää ole. Se pysyy silloinkin, kun sinä katsot kuolemaa silmästä silmään. Ja perkele sanoo, sinä et voi selvitä sen virran yli. Sinä et voi selvitä Jumalan tuomiosta. Sinä selviät Golgatan ristin tähden, johon sinä panet turvasi. Vaikka viimeisillä voimillas huudat Jeesuksen puoleen, joka on kuollut, siinä on pelastus. Mutta ilman sitä ei ole mitään. Voi olla kokemuksia, voi olla tekemisiä, voi olla hurskautta, kristillisyyttä, mutta kaikki se häviää niin kuin sitä ei olisi ollutkaan, vain risti pysyy. Tässä on Jumalan siunaus. Se on Jeesuksen uhrissa Golgatalla. Siinä Jumalan siunaus on tullut koko ihmiskunnan osaksi. Se on tullut koko ihmiskunnan osaksi. Jeesuksen kuoleman tähden Jumalan sydämessä on anteeksianto jokaista ihmistä kohtaan. Jumalan sydämessä on nytkin armo ja anteeksianto sinulle ja minulle. Se on olemassa. Sitä ei tarvitse tinkiä, sitä ei tarvitse epäillä. Se on. Yhtäkään ei ole suljettu sen ulkopuolelle. Jeesuksen kuollessa Jumala on antanut ihmisille anteeksi kaiken synnin, mitä maailmassa on, ja sitä on enemmän kuin kukaan meistä voi käsittääkään. Ei tarvitse, kuulkaa, kuin yhden illan katsella televisiota. Saa aavistuksen siitä, mitä tässä maailmassa on. Ja se on vain vähän siitä. Se on vaan vähän. Ajatelkaa, minkälaisena Jumala näkee tämän maailman. Ja silti hänen sydämessään on anteeksianto, koska Jeesus Kristus on kuollut tämän maailman puolesta. Ei ole yhtään ihmistä, kenen syntiä hän ei olisi kantanut. Hän näkee, kuinka ihmiset kääntävät hänelle selkänsä ja pitävät hänen armonsa halpana. Kaikkien synti on maksettu, mutta kaikki eivät suostu siihen armoon. Kaikki eivät suostu nöyrtymään tämän Jumalan edessä. Kaikki eivät suostu Jumalan pelastukseen. Ajatelkaa, se on olemassa ja ihmiset kulkevat sen ohi. Rakastava Jumala murehtii ihmisen synnin tähden ja kaiken sen kärsimyksen tähden, mitä synti tuo tähän maailmaan. Sanohan hän Jeremian kirjassa omasta kansastaan sanat, jotka ovat minusta suorastaan järkyttävät. Sillä hän sanoo näin. Eikö Efraim ole minun rakas poikani, lempilapseni? Niin usein kun minä puhunkin häntä vastaan, minä alati häntä muistan. Siksi minun sisimpäni väräjää hänen tähtensä. Minun täytyy
armahtaa häntä, sanoo Herra. Se on Jeremian kirja luvussa 31 ja 20. Me saamme katsella tässä ikään kuin Jumalan sydämeen. Eikö ole jotenkin vavahduttavaa? Jumala rakasti tätä kansaa, joka poikkesi hänen tieltään, ja kuinka hänen sydämensä väräjää näiden ihmisten tähden. Hän puhuu heitä vastaan, jotta he pysähtyisivät, mutta hän muistaa heitä alati. Hän muistaa tämän maailman ihmisiä alati. Hän muistaa alati niitä, joiden puolesta me rukoilemme. He näyttävät olevan kaukana Jumalasta, mutta Jumala muistaa heitä alati ja hänen sisimpänsä väräjää heidän tähtensä. Silti he voivat kulkeutua armon ohi. Jesajan välityksellä Jumala sanoi Jesajan kirjan luvussa 30. Herra odottaa, että voisi olla teille armollinen. Hän nousee armahtaakseen teitä, sillä Herra on oikeuden Jumala. Autuaita ovat kaikki, jotka häntä odottavat. Jumala kuuntelee meidän jokaisen sydämen ääntä nytkin. Minä arvelen, että on monia, jotka tässä kuunnellessaan myöskin lähettävät viestejä ylös, jotka puhuvat Jumalan kanssa ikään kuin koko ajan samalla. Joiden sydän sanoo, Herra, minussa on niin paljon sitä ja tätä ja mitä tapahtui kotona lähtiessäni ja minkälaista meillä on ja miten paljon me on tehnyt ja miten me on loukannut ja ihmisiä ja kaikenlaiset asiat sieltä kumpuavat. Hän kuulee sen. Hän kuulee, kun joku huutaa hänelle hätäänsä. Joku huutaa, anna minulle anteeksi, armahda minua, anna minulle uusi elämä. Jopa Jesaja sanoi tässä, että hän nousee armahtaakseen meitä. On ihmeellistä ajatella, että Jumala nousee ihmisen tähden armahtaakseen ihmistä. Avaa siis sydämesi hänelle ja anna hänen katsoa kaikkea, mitä sinussa ja sinun elämässäsi on. Puhu hänelle kaikki, mikä sinua painaa. Älä salaa mitään, vaikka kuinka sitä häpeäisit. Hän tietää sen kaiken, vaikka et sanoiskaan. Mutta hän tahtoo, että sinä itse avaat sydämesi hänelle. Kyllä mekin tiedämme usein, mitä meidän lapsemme ovat tehneet, mutta me tahdomme, että he puhuvat ne asiat. Se on tärkeää. Tämä sydämensä avaaminen on sitä parannuksen tekemistä. Kuule sitten, mitä hän sanoo Jesajan kirjan luvussa 43. Minä pyyhin pois sinun rikkomuksesi itseni tähden, enkä muista sinun syntejäsi. Siinä on 4 merkittävää sanaa. Jumala sanoo minä. Toiseksi hän sanoo pyyhin pois. Siis pyyhin, niin kuin opettaja pyyhkii taulun. Ja kaikki, mitä siinä on, häviää. Pyyhin pois. Hän pyyhkii pois niin kuin sumun, joka häviää olemattomiin. Hän tekee sen itsensä tähden. Hän ei armahda meitä meidän tähtemme, koska meissä ei ole mitään perustetta hänen anteeksiannolleen. Tämä on sangen ylistettävä asia, että se on näin. Sillä jos meidän pitäisi hakea perusteita itsestämme, me emme voisi koskaan olla varmoja. Mutta hän armahtaa itsensä tähden
Hän armahtaa meitä Kolkatan tähden. Sillä Kolkatan lupaus on annettu jo Raamatun ensimmäisillä lehdillä. Ja 4. hän sanoo, en muista. En muista. Sitä, minkä hän on pyyhkinyt pois, hän ei enää muista. Sitä ei ole. Meidän on mahdoton ajatella, että kun meillä on takanamme lankeemuksia, asioita, jotka ovat vaikeita, jotka syyttävät, että niitä ei enää olisi. Mutta Jumalan sana sanoo, että hän pyyhkii pois eikä muista. Niitä ei koskaan enää nosteta kanteeksi. Ja jos ne tulevat meille mieleen, ne tulevat sen tähden, että se on meille luontaista ja sen tähden, että perkele niistä kyllä sangen mielellään muistuttaa, mutta Jumalan edessä ne ovat pois. Vain ihminen, joka on uskonut kaikki syntinsä ja pahuutensa anteeksi, on Jumalan siunaama. Enkö sanonut paljon? Hän on vanhurskas Jeesuksessa, toisin sanoen täydellisen puhdas, vapaa kaikesta syyllisyydestä. Jumala katsoo häntä pojassaan ja näkee hänet sellaisena kuin hänen poikansa on. Jumala hyväksyy meidät yhteyteensä ja iankaikkiseen elämään vain Jeesuksen tähden ja Jeesuksessa. Jeesus on ovi, muuta ei ole. Hänessä ainoastaan on pelastus synnistä, tuomiosta ja kadotuksesta. Asia voi sanoa näinkin, ja minä toivoisin, että tämä jäisi mieleen tässä hyvin monimuotoisessa, sirpaleisessa kristillisyydessä. Ilman syntien anteeksiannon uskomista, eli vanhurskauttamista, ei ole mitään Jumalan siunausta. Minä toistan tämän. Ilman syntien anteeksiannon uskomista, eli vanhurskauttamista, ei ole mitään Jumalan siunausta. Kun me rukoilemme, Herra, siunaa isää ja siunaa äitiä, siunaa lapsia ja siunaa sukulaisia ja siunaa työtovereita ja niin edelleen. Me yleensä ajattelemme, että Jumala antaisi heidän elämänsä kaikkea hyvää, menestystä ja terveyttä ja kaikkea muuta. Mutta siunauksessa me lopulta rukoilemme paljon enemmän, että nämä ihmiset uskoisivat syntinsä anteeksi, että heistä tulisi vanhurskautettuja ihmisiä Jumalan edessä. Älkää ajatelko vain ajallisia, jotka katoavat, vaan iankaikkisia. Kerran eräs vanhus rukoili poikansa puolesta ja hän puhui siitä minulle, minä olin silloin hyvin nuori työntekijä, kuinka hän rukoili, että hänen poikansa pääsisi viinasta. Minä sanoin hänelle silloin, että kuule, sinä oikeastaan rukoilet vähän siihen tapaan, kuin että jos sinun poikasi olisi hukkumaisillaan veteen, ja hänen hattunsa kelluisi siinä veden pinnalla, ja huutasit ihmisille, että apua, apua, minun poikani hattu hukkuu. Sinä rukoilet, että auta häntä tässä viinassa. Rukoile, että sinun poikasi pelastuisi. Ei pelkästään, että hän raitistuisi. Me voimme kyllä saada Jumalalta monia lahjoja elämäämme, mutta ilman Jeesusta me hukumme. Me tulemme alttareillekin usein pyytämään siunausta ja meitä kutsutaan, kuka haluaa tulla siunattavaksi. Sitten me ajattelemme, että Jumala meitä siunaa monella lailla, kun me menemme. Jumala tahtoo antaa jotakin, joka on enemmän kuin ajattelemme. Hän tahtoo antaa meille yhteyden kanssaan, syntien anteeksi antamisen.
Kyllä meille luvataan paljon hyvää Jeesuksen myötä, sillä Raamattu sanoo Roomalaiskirjeen luvussa 8, kun hän ei säästänyt omaa poikansakaan, vaan antoi hänet ristiin naulittavaksi kaikkien meidän puolestamme, kuinka hän ei meille lahjoittaisi kaikkea muutakin hänen kanssaan. Ja totta on, että me olemme saaneet Jeesuksen myötä elämäämme paljon, paljon muuta. Ilman Jeesusta elämämme olisi kyllä kovin toisen näköistä. Kiitos Herralle kaikesta armosta, mikä on elämäämme tullut Jeesuksen kanssa. Monet rukoilevat päivittäin Herran siunausta. Siinä pyydämme, Herra, kirkasta meille kasvosi ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puolemme ja anna meille sinun rauhasi. Mitä se muuta on kuin, että näkisimme uskossa Jeesuksen ristiin naulittuna meidän tähtemme ja Jumalan rakkauden hänen uhrissaan. Kirkasta meille kasvosi. Jumalan siunaus on ollut sama läpi Raamatun. Vanhan testamentin ihmiset ovat pelastuneet samalla tavalla kuin ne, jotka ovat eläneet Jeesuksen jälkeen. Olen ajatellut, että Raamatun suurin ja kaiken kattava lupaus on se, jonka Jumala antoi Abrahamille. Sinun siemenessäsi tulevat siunatuiksi kaikki kansakunnat maan päällä. Jotta asiat tulisi kaikille selväksi, Paavali sanoo, että siemen tarkoittaa Kristusta. Jumala siis lupasi Abrahamille jälkeläisen Jeesuksen Kristuksen, jossa kaikki maailman kansakunnat tulevat siunatuiksi. Kaikki. Se on jotain, mikä on tämän maailman yllä. Mutta kaikki eivät sitä huoli. Se on olemassa, mutta siihen eivät kaikki suostu. Lupaus ei kuitenkaan tee kaikkia ihmisiä autuaiksi, ei siis pelkkä lupaus, vaan usko Jumalan lupaukseen. Ja sen tähden Abrahamistakin sanotaan, että Abraham uskoi Jumalaa ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Toiset ovat uskoneet, toiset eivät. Se näkyy läpi Raamatun ja myös omassa ajassamme. Ja se on totta myöskin tässä meidän keskuudessamme. Joku täälläkin ajattelee, että hän on niin suuri syntinen, ettei tämä lupaus voi tarkoittaa häntä. Että hänen elämänsä on niin sekaisin, niin täynnä kaikkea, mikä on mennyt pieleen. Niin suuri syyllisyys ei voi tarkoittaa minua. Mutta Jeesus on kuollut jokaisen puolesta. Joku on masentunut sen tähden, että hän lankeaa aina uudelleen samaan syntiin. On rukoillut, että pääsisin tästä eroon ja taas putoaa ja taas putoaa ja taas putoaa. Ja perkele sanoo, et sinä voi olla mikään oikein kristitty, kun sä aina teet tätä samaa. Kyllä se on masentavaa, eikö? Ihmettele, jos ei täällä itse kullakin ole tätä kokemusta. Kuka meistä se on, joka kerralla syntinsä voittaa ja ajattelee, että nyt tässä mentiinkin hyvin. Tosi kurjaa, aina samaa. Ja huomatkaa, Jumala ei tule apumieheksemme. Ei hän tule meitä auttamaan pääsemään kaikista asioista irti. Joskus hän vapauttaa jostakin, mutta tilalle tulee jotakin muuta, jonka hän sitten näyttää. Joku taas ajattelee, että minä tunnen itseäni nyt niin erityisen syntiseksi. Kauheita, miten koko Raamattutunti on puhuttu synnistä, eikä mulla ole ollenkaan semmoista tunnetta. Tämä on joten joku sanoo, että tämä on kauhean synkkä Raamattutunti.
silti kaikki on maksettu. Sunkin puolesta kaikki on maksettu. Ja tietenkin voit pyytää Jumalalta, että sun silmäsi avautuisivat. Ja että sinä paremmin Jumalan valossa näkisit itsesi sellaisena kuin Jumala näkee. Kyllä täällä niitä on, jotka ovat sitä rukoilleet. Olen minäkin aina silloin tällöin, mutta sitten olen kyllä sanonut, että täällä Herra enää mä en jaksa. Maisema on jotenkin niin masentava. Synnin tuntokin on Jumalan armon vaikutusta, mutta itse armo on Jeesuksessa. Ja mun tekisi tässä mieli sanoa, että älä katso armon vaikutuksia. Sä voit toisinaan surra syntejäsi, jopa itkeä niitä, toisinaan ei tunnu miltään. Toisinaan voit iloita anteeksi annosta, toisinaan ei tunnu miltään. Nämä tunteet kaikkinaiset ovat Jumalan armon vaikutusta, mutta niihin me emme voi kiintyä, vaan itse armoon. Sen tähden Rosenius sanoi erässä hengellisessä laulussa, että tunteet haihtuu, muuttuu ja vaihtuu, vain sanaan uskomaan, siksi mä jään. Älkää kiinnittykö armon vaikutuksiin, vaan itse armoon. Joku haluaisi olla kyllä parempi ja hurskaampi ja palavampi ja ajattelee jotakuta, joka on niin palava. Mutta emme me millään palavuudellakaan mitään ansaitse. Palavia hetkiä on ja sitten ne ovat poissa. Suuria kokemuksia on ja sitten ne ovat poissa. Kaikki tämä, mitä me koemme, on niin häilyvää. Mutta Golgatan työ on tosi. Ja vaikka kuinka tuntuu, että siihen ei voi yksin luottaa, niin pane siihen turvasi täydellisesti. Ja sitten haluaisin tässä todeta vielä parista Raamatun kohdasta ihan lyhyesti. Paavali kirjoitti roomalaisille, että hän tulisi heidän luokseen Kristuksen täydellinen siunaus mukanaan. Mekin haluamme täydellisen siunauksen. Kuinka sen saa? Se on evankeliumissa, Jeesuksen täytetyssä työssä. Tämä sanoma Paavalilla oli mukanaan. Jokainen voi tulla osalliseksi Kristuksen täydellisestä siunauksesta uskomalla evankeliumiin. Jokainen voi myöskin viedä täydellisen siunauksen täältä mukanaan kotiinsa. Ja sitten päätän Paavalin sanoihin. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka on siunannut meitä taivaallisissa kaikella hengellisellä siunauksella Kristuksessa. Aamen.